Kilroy Travels. Ai saatana, sattuu oikeesti, vittu! Ai saatana, vittu! Oi! Lopeta! Lopeta! Olis kylmää vettä? Oli. Mitä sä aiot opettaa ihmisille tänään? Haetko opettaa travelauksen aakkoset? Mä opetan sulle vittu sellaisen opetuksen. Vittu. Ei! Vittu mikä jätkä pani Onks kylmää? Oi vittu. Tervetuloa Adventures Travel Schooliin. Tänään häiriintynyt unilukkari luennoi Babylonin oravan pyörästä sekä matkailun sielutieteistä, eli filosofiasta. On se kumma, kun eivät eräät osaa matkoillaan rauhoittua. Kiiruudetaan kelloon vilkuillen aktiviteetista toiseen, päristin perseessä taukoamatta suristen. Eikä osata luopua siihen asti sen elämän hektisyydestä. Perkele! Rauhoittukaa! Rauhoitu. Aikamoista tovea voisi tarjoa sille, joka on keksinyt riippumaton. Esitä myös Nobelin palkintoa kyseiselle nerolle. Sillä hammokkiin tiivistyy travellerin filosofia ja hammokissa se on mitä todennäköisimmin myös syntynyt. Onko mitään parempaa tapaa aloittaa reissunsa kuin viikon loikoilu riippumatossa? Sitä herää aikaisin aamulla. Syö, siirtyy mattoon, kelaa, syö, siirtyy mattoon, lukee, syö, siirtyy mattoon ja nukkuu. Ei ole mitään parempaa keinoa päästä irti oravan pyörästä ja hahmottaa aiempi life täysin ulkopuolelta ja ymmärtää, miten tärkeää on nauttia hetkestä. Tämän oppitunnin sanoma. Totaalisen vapauden saavuttaminen perustuu totaaliseen ajan häivyttämiseen. Kyllä. Matkailu vapauttaa. Reisen macht frei. Paetkaa mielenne vankiloista. Meitsi on niin mielistynyt tähän laitteeseen, että aion palkata Bombay-asemalta joukko sherpoja ja kiipeäviä sirdareita kannattelemaan itseäni ympäri Intiaa Maharajan tavoin. Huutelen, määräilen, vinkkailen kuleja ja kengänkiilottaja poikia ja teen tilauksia. Teidät, hyvät travellerin alut, pikkulapsukaiset ja oppilaat, määrään ensi viikoksi läksylle mielikuvaharjoitukseen. Pohtikaa, minne virittäisitte sen oman riippumattonne. Se on mahdollista. Itse keskityn ensi viikkoon saakka olennaiseen, eli levyttelyyn, elpymiseen, tipahteluun, chillailuun, relaksoitumiseen, chilaksoitumiseen, jumitteluun ja bumitteluun. Ding long.